Hyvää tiistaita täältä Metromanilasta Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. Jatkan ainakin yhden jakson verran vielä videosarjaani suomalaisista elokuvaohjaajista. Vuorossa on Risto Jarva. Esimerkiksi allekirjoittanutta sanotaan 10-20 ja varsinkin 30-40 vuotta vanhemmat suomalaiset todennäköisesti muistavat vähintään muutamia Risto Jarvan elokuvista. Sanotaan vaikka Yö vai päivä, sitten Ruusujen aika, Työmiehen päiväkirja, Bensaa suonissa, Yhden miehen sota, sitten Kun taivas putoaa, ja sitten nämä viihteelliset Loma, Mies, joka ei sanonut ei, molemmissa pääasiallisena miesnäyttelijänä tai pääosassa niin kuin miesnäyttelijänä oli Antti Litja. Ja sitten hänen viimeiseksi jäänyt elokuvansa Jäniksen vuosi, jonka pääosaa näytteli myöskin Antti Litja. Risto Jarva oli ulkonaisesti aika semmoinen vaatimaton. Vuosia sitten asuessani vielä Suomessa, se oli joko 2000, niin joskus vuosien 2008-2014 välillä, katsoin Ylen elävästä arkistosta Risto Jarvan lyhyen luonehdinnan elokuvista. Hän puhui sillä hiljaisella, vaatimattomalla ja aika arallakin tavalla mielestäni. Hän ei ollut ulkonaisesti mikään erityisen kookas mies myöskään, mutta hän halusi näillä elokuvillaan sitten tosiaan herättää ihmisiä ajattelemaan, ei julistaa, mutta herättää ajatuksia. Tai ei välttämättä julistaa, mutta herättää ajatuksia. Koulutukseltaan hän oli diplomi-insinööri. Tosiaan hänen opiskeluvuotensa venyivät pitkiksi. Siellä Espoon Otaniemessä opiskeli vuosina 1954-64, jona aikana hän sitten päätti, että hänestä tulisi elokuvaohjaaja. Hän kuulemma sanoi, että tavalliseen työpäivään, 8 tunnin työpäivään kuolee. Todella ironista ja surullista oli se, että hän sitten kuoli, kun hän oli palaamassa Helsingin katajan lokalle. Anteeksi. Aamuyöllä 16. joulukuuta 1977. Edellisenä iltana oltiin esitetty ensimmäistä kertaa tämä Jäniksen vuosi. Siellä hän oli sitten siinä välissä saatellut Helsinki-Vantaan lentokentälle erään ystävänsä. Ja hän oli niin hyvällä tuulella ja halusi jutella taksikuskin kanssa, että hän sieltä Helsinki-Vantaan lentokentältä aina sitten Helsingin Kuusisaareen asti istui taksinkuljettajan vieressä eikä takapenkillä, niin kuin yleensä on tapana esimerkiksi Suomessa. Ja sitten hänen elämäkerturinsa mahdollisesti Sakari Toiviaisen mukaan jotkut henkilöt sitten myöhemmin ajattelevat, että jos Jarva olisi istunut takapenkillä, hän olisi saattanut säilyä hengissä. Mutta jos hän ei olisi kiinnittänyt turvavyötä, koska takapenkillä istuville tuli Suomessa Suomen historian pikkujättiläisen mukaan tuo turvavyöpakko vasta vuonna 1978, niin hän olisi ainakin pahoin loukkaantunut. Et siellä Kuusisaaressa lämpötila oli hieman pakkasen puolella ja oli satanut sitten mahdollisesti edellisenä päivänä vesitihkua, joten tie oli jäätyneen vesi, tai katu oli jäätyneen vesitihkun peittämä ja erittäin liukas. Ja valitettavasti sitten tämä taksikuski menetti, joko hän menetti autonsa hallinnan, tai sitten
vaikka auton kuljettaja menetti autonsa hallinnan ja joka tapauksessa taksi jäi sen rekka-auton alle. Ilmeisesti sekä tämä taksikuski että Jarva kuolivat välittömästi. Heidät jouduttiin sitten irrottamaan pahoin rusentuneesta taksista teknisiä apuvoimia käyttäen. Jarva oli syntynyt Helsingissä heinäkuussa 1934, jota hän silloin kuolluessaan joulukuussa 1977 oli 43-vuotias. Hän oli viime aikoinaan kuitenkin valitellut kovasti väsymystä, eli emme tiedä kuinka pitkään hän olisi vielä jaksanut elää tai olisi elänyt, mikäli hän ei olisi kuollut tässä auto-onnettomuudessa. Lueskelin eräässä espoolaisessa kirjastossa monta kertaa hänen tätä elämäkertaansa, ja yksi yksityiskohta, joka jäi mieleen, oli se, että kielet olivat jostain syystä hänelle heikko kohta. Äidinkielensä suomen lisäksi hän ymmärsi englantia ja ruotsia ja jopa hieman ranskaakin, mutta hän jostain syystä ei sitten suostunut puhumaan niitä, vaan keskusteli vieraskielisten vieraidensa kanssa tulkin välityksellä. Niin tosiaan kymmeneksi vuodeksi venyneiden teekkariopintojensa aikana Jarva tutustui elokuvan tekemiseen ja liittyi teekkarien montaasi elokuvakerhoon. Ja siellä sitten syntyivät hänen ensimmäiset elokuvansa, kuten Pyörii. Ja vuonna 1962 sitten hänen ensimmäinen tämmöinen virallisempi elokuvansa, eli Yö ja päivä, valmistui. Hän usein lähti elokuvillaan kartoittamaan jotain silloin ajankohtaista ongelmaa tai ongelmaryhmää, yhteisöllistä tai yhteiskunnallista tilannetta, myyttiä tai kliseetä, eli usein toistettua lausetta. Hän joko sitten lähti mielikuvitusjuonesta tai sitten pyrki tekemään tämmöisen tosielämää kuvaavan dokumentin, tai sitten hän yhdisteli nämä kaksi päähaaraa. Vuosina 1970-75 hän toimi elokuvan taiteilijaprofessorina. Ja hän tosiaan sitten oli kemisti-insinööri koulutukseltaan. Okei. Elokuvakerho Montaasin piirissä syntyi Jarvon ensimmäinen ohjaustyö työtä Ylioppilasteatterissa 1961, joka yhdessä Mauno Kurkvaaran Pikkuisen kanssa sai ensimmäisenä lyhyt elokuvana valtion elokuvapalkinnon. Ensimmäiset pikkuvansa Jarva ohjasi yhteistyönä Yön vai päivän 1962 Jaakko Pakkasvirran kanssa ja X-Paronin 1964 Spede Pasasi ja Pakkasvirran kanssa. Jarva mielellään sitten myöhemmissäkin elokuvissa teki
muiden alan asiantuntijoiden ja työntekijöiden kanssa yhteistyötä siinä vaiheessa, kun halusi päättää, mistä aiheesta tai aiheista hän tekisi elokuvan, ja sitten saada palautetta käsikirjoituksesta, mutta ohjaustyöstä hän sitten kantoi vastuun itse. Jarmo ja hänen ympärilleen elokuvayhtiö Filminoriin tai Filminoriin kerääntynyt työryhmä, johon kuuluvat Jaakko Pakkasvirta, Peter von Baag, joka tuli tunnetuksi suomalaisena elokuva-arvostelijana, dokumentaristina ja kirjailijana, Pertti Maisala, Jussi Kylätasku, joka oli kirjailija ja käsikirjoittaja, Antti Peippo, Lasse Naukkarinen, Timo Linnasalo, Matti Kuortti, Kullervo Kukkasjärvi toivat suomalaiseen elokuvaan kriittisesti, siis arvostelevasti yhteiskuntatietoisen suuntauksen. Ja tämä näkyy paitsi Filminorin tuottamissa näytelmän elokuvissa myös Postipankin eli silloisen Postisäästöpankin tilaamissa lyhyissä dokumenttielokuvissa, jotka koskevat esimerkiksi asumista, kaupunkisuunnittelua, ihmisen ja luonnon suhdetta, saasteita, naisten asemaa ja tietyn tulevaisuuden näkymiä. Jarvan ensimmäinen varsinainen oma ohjaustyö Onnenpeli 1965 arvosteluiden mukaan oli uuden suomalaisen elokuvan ensimmäinen täysipainoinen merkkiteos. Työmiehen päiväkirjaa 1967 on puolestaan luonnehdittu ensimmäiseksi työläiselokuvaksi, joka vertautuu ajan hengen ilmentäjä muun muassa Hannu Salaman Juhannustanssit romaaniin tai Arvo Salon Kalle Holmbergin ja Kai Chydeniuksen lapualaisoopperaan. Työmiehen päiväkirjan voiman on arvioitu olevan yleisen ja yksityisen taidokkaassa yhdistelyssä. Elokuvan päähenkilöt Ritva ja Juhani ovat toisaalta tyypillisiä luokkayhteiskuntaa edustavia symbolihahmoja, toisaalta aitoja yksilöitä. Et siihen aikaan, kun tämä elokuva sai ensi iltansa, oli lähes 50 vuotta kulunut tästä vuoden 1918 sodasta tai sodista. Että kyseisellä sodallahan on ollut lukuisia nimiä, kuten sisällissota, vapaussota, kansalaissota, veljessota, luokkasota, torpparikapina, kapina, punakapina ja niin edelleen. Tai sitten kaikkein puolueettomimmin vuoden 1918 sota. Niin työmiehen päiväkirja myös muistutti, kuinka sisällissota sekä talvi- ja jatkosota olivat monilla tasoilla edelleen läsnä kansalaisten alitajunnassa. Hänen seuraava elokuvansa oli selvästi tuota tulevaisuutta luotaava, eli futuristinen Ruusujen aika 1969. Se ajoittui 2000-luvun alkuun ja oli kunnianhimoinen yritys rakentaa siltaa tulevaisuuteen, siis silloiseen tulevaisuuteen. Ellen väärin muista tästä elämäkerrasta, niin puhuttiinko siinä joko 2010-luvusta tai sitten 2030-luvusta. Niistä tekijöistä käsi, jotka olivat olemassa tuolloisessa yhteiskunnassa. Samalla tavoin sisäistetty aiheen omista rakenteista lähentynyt hahmotus oli Jarvan seuraava elokuva Bensaa suonissa 1970, jossa aiheena olivat ralliautoilu, autokulttuuri ja auton riivaava ihminen. Eli siinähän katsotaan nyt, että saan nämä tiedot oikein. Tapsa oli päähenkilö. Hän osallistui Lapissa ralliautokilpailuun, jossa menestyi huonosti. Hänen tyttöystävänsä oli Marja. Ja he kun sitten lähtivät täyttä vauhtia kohti Etelää ja Helsinkiä, niin pahaksi onneksi Tapsa törmäsi sitten sikojen kuljetusautoon. Ja tuossa
auto-onnettomuudessa Marja kuoli. Sakari Toiviaisen mukaan, jos nyt oikein muistan hänen nimensä, siis tämän Jarvon elämäkerturin mukaan, joka nimenomaan keskittyy Jarvon tähän työhön elokuvaohjaajana. Vaikka Jarva itse käytti autoa, hän suhtautui siihen johdonmukaisen kielteisesti. Tosin hän ei autostaan luopunutkaan. Ja hyvin surullista ja samalla ironista oli se, että hän sitten kuoli auto-onnettomuudessa. Niin näkemyksessä auto- ja autokulttuurin orjuuttamasta yhteiskunnasta Jarva ajautui varsin lähelle Jean-Luc Godardin, joka on ranskalainen elokuvaohjaaja, käsikirjoittaja ja elokuva-arvostelija. Visioita eli näkymiä elokuvassa Viikonloppu 1967. No sitten vuonna 1972 elokuvassaan Kun taivas putoaa otti Jarva käsiteltäväkseen jo silloin monia länsimaisia yhteiskuntia, myöskin Suomea vaivanneen ongelman skandaali lehdistöistä ja juorulehtien toimittajista. Eli tämän elokuvan kuvitteellisen keltaisen lehden esikuvana on yleisesti pidetty Hymylehteä ja Erkki Pajalan esittämään sensaatioreporteria Hymyn tähtitoimittaja Veikko Ennalan alter egona. Ja sitten Jarva kysyi siinä elokuvassa jotenkin niin, että oikeuttaako lehdistön vapaus tällaiset, tai siis työ jonkinlaisen juorulehden tai sensaatiolehden toimittajana kyseenalaiset teot, ja jätti sitten vastauksen, niin kuin ehkä useissa muissakin elokuvissaan, katsojien oman pohdinnan varaan. Niin, oikeuttavatko korkeat päämäärät alhaiset teot, kysyy Jarva, ja jättää kysymyksen katselijoidensa pohdittavaksi, noin suora lainaus Wikipediasta. Seuraavana vuonna, eli vuonna 1973 valmistunut elokuva Yhden miehen sota oli taas lähes inhorealistinen kuvaus kaivinkoin yrittäjän tylystä arjesta, työyhteisön, perhe ja muun elämänpiirin toisille asettuvista ristiriitaisista vaatimuksista. Eli niin kuin Jarva mahdollisesti halusi osoittaa, että läheskään kaikilla ihmisillä ei ollut silloinkaan Suomessa talouskasvusta ja laajenevasta sosiaaliturvasta huolimatta turvattua toimeentuloa. Et varsinkaan niillä, jotka halusivat niin kuin yksityisyrittäjinä ansaita elantonsa. Et Suomeahan silloin luonnehdittiin yrityksille aika kielteiseksi, tai siis nimenomaan pienyrittäjille aika kielteiseksi yhteiskunnaksi. Esimerkiksi sen takia, että piti sitten maksaa nämä sosiaaliturvamaksut kaikista työntekijöistä. Ja sitten, jos oli yksityinen toiminimi, niin koko tämä liikevoitto katsottiin henkilökohtaiseksi tuloksi. Ja näinpä sitten vapaakirkollinen yrittäjä, tämä Väinö Rautiainen, huomasi yllätyksekseen, olevansa vuonna 1975, kun se nyt oli, Suomen eniten verotettu, niin, vuonna 1976 Suomen eniten verotettu yksityishenkilö Suomessa. Kun hän sitten selitti, että hänen käytössään, henkilökohtaisessa käytössään ei ollut läheskään niin paljon palkkatuloja, koska hän oli yrittäjä. Ja toki hänellä oli työntekijöitä ja niin edelleen. Ja siitä huolimatta sitten
joku tällainen humoristinen toimittaja kirjoitti tällaisen otsikon Rautiaisen päiväansiot 10 000 markkaa ja sitten lainaten Rautiaista vähän mukailen, eläähän silläkin, kun elää säästeliäästi. No niin, mutta nyt takaisin sitten Jarvaan. Mies, joka ei osannut sanoa ei 1975, käynnisti Jarvan kohdalla täysin uuden komedialähtöisen suuntauksen, joka syveni sitten filosofis-eettisten pohdiskelujen suuntaan elokuvien Loma 1976 ja etenkin Jäniksen vuosi 1977 myötä. Eli hän joka tapauksessa pohdiskeli sitä, että mikä on oikea, mikä väärin komediankin kautta. Nämä elokuvat, joiden pääosia esitti Antti Litja, olivat kohtuullisia menestyksiä myös taloudellisesti. Ja mies, joka ei osannut sanoa ei, niin siinä Antti Litja näytteli pastori Aimo Niemeä, joka palasi Yhdysvalloista takaisin Kivimäkeen, joskin Kivimäki oli itse asiassa Helsingin Vallila omille kotikonnuilleen. Ja siellä hän sitten tapasi nuoruutensa parhaan ystävän Kauko eli Kake Aaltosen, nuoruutensa ensirakkauden Anna Aaltosen sekä Kake ja Annan pojan Petterin. Ja Milla Kurki, jota näytteli Kirsti Vallasvaara, oli monesti joutunut pettymään miesten suhteen ja tahtoi kovasti löytää oikean rakkauden. Kivimäki oli purkuuhan alla ja se tilalle aiottiin rakentaa betoninen kerrostaloalue. Aaltoset olivat asiasta mielissään, mutta Kurki taas vastusti sitä. Pastori Niemi päätyi kirjoittamaan nimensä ja Aaltosten adressiin, siis sekä Aaltosten adressiin betonialueen puolesta että Kurjen adressiin sitä vastaan. Ja Niemi työskenteli avioliittoneuvoina. Työssään hän kohtasi monenmoisia ihmisiä, muun muassa naispoliisin, joka kertoo olevansa tyypillinen toinen nainen. Ja sitten paljastui.